survival. Mitä sinä tehdään? Mikä? Olli on taas ajatasalla. Me ollaan palattu survivalia koko tää aika. Ei kun niin joo. Ei se mitään. Me juoksen silti väärään suuntaan. Sekin on haluttu. Se on ihan validi ratkaisu. Tähän ei saa mitään. Mä en haluaisi käyttää armoria, koska on paska. Ai niitä alkoi jo. Joo. Joo. Mä oon tuolla räpäläis inventory nimi. Mä en pääse mä käydään. Valoo! Älä pittu heitä niitä valoa. Älä pittu, mä en näe mitään. Mä en näe vihuukaan. Hyvä. Missä vitussa niitä on? Aha, ylhäällä. Ahaa, okei. Okay. Niin se on sen mun takana. Pitkun hän sun mihin. Takalo! Hei hei! Oi pittu! Minjaa! Nice. Miten sä oot hengissä? Mä en tiedä. Ei mennä sitä. Hyvin. Vitu, äijä vei. No clutch. Ei vitun ass-valli oikeesti, joku vitun turbo tähtää vielä kaiken. Turbo tähtää. Turbo härveli virveli lisää. Itelles vittu. Rille. No en oo tulos. Mä istun täällä. No istu sitten siellä. Hei! Voi paska. Se on semmonen... Se on semmonen pian patikkari. Joo. Se on Mission is Impossible tähän. Toivottavasti tuolla riittävästi kaljaa mukana tuonne, ei muuten selviä. Pitäisikö mun lahjoa niitä sillä? Ei. Ne on... Syöllä ne kaikki itse. Noista näteistä päätellen niin ne on islamisteja ja ne ei yleensä käytä kaljaa. Niin, siksi ne leikit tätä puukalla. Kyllä mä oonkin pituttaisko. Hyvä sirveä kalja ne puun kanssa tuolla. Kukrista päähän. Mä menen tuosta ovesta, kun kaikki kumminkin tunkee tahansa maikkuun. Ja sit mä jäädään ollenkaan jo mitähän on ennoni. Mulla pusi. Best laid plans, saatana. No se juoksit sit ovesta jotenkin ohi, niin mä vaan potkasin sen siitä sun naamaa ja sit mä jätin molemmat sen jumiin. Jep. Vittu, siellä on kolme äijää siinä kaverilla. Hyvä kerrassa. Aha! Se löi mua! Suki vaan kyykähti siellä. Te kuole nyt tänne. Osut sä siinä? En. Miks minä? Joo, vittu terve. Sä oot selästä ampuu. Ui, paska. Kukri oli siihen pöllyssä. Mä tiiän. Siinä on yläkerraskin porukkaa. Se on ihan mitos kyllä. Se on huono piilo. Hyvä meininki. Vittikö ne linnat? Me heitän ensi kerralla valon tonne, niin ne on ihan ihmeessä. Mä olin vetämällä se saitilla ja sä nakkaat sen valon silloin. Onks tää nyt se sama saitti? Ei. Tämmösen superiorilla pathfindingilla mä pääsen teidän ohi kyllä. Superior pathfinding. Mä jäin suoraan pitäen. Se oli aika äkäinen. Aha. Au. Joo, me ollaan taamisessa. No ei se mitään. Onneksi ei sää nyt hengissä sit. Sentään. Piu. Aha. No vittu. Sori. Hyvä. En osunut. No en osunut. Joo. Olisiko muukin pitänyt sanoa, että en osunut. Antaa se juosta sun perässä. Mistä ne tuli? Et siihen osunut sitten. Mitä köysä? Oh. Sää meni kättä jätä. Vai.
Se on vieressä aina. Vieressä! Herra. Ajaa. Saan tietää. Oh. Oi. Ja tota. No niin, tuota rakennus. Vielä toistaiseksi. Jep, toistaiseksi. Mm. Kauan. Kyllä. Paina eteenpäin vaan. Oi paska. Oi paska. Ai, mulla oli kukkeriperse, sen mä ees huomannu. Mun pistoli jäi leijumailla. Niin, onks tää nyt se paskasa? Ei, tää on tää paskasa sitten. Ei siinä. Oh, ei mä! Ei ollut paljon skin, et sä ois nyt ollut meidän saitte. Melkein. Kauhean viha niitä ovia kohta. Ei oo. Me mä raivoa läpi, niin ne ei vammaile mulle. Tuneita on paljon. Ne häytä valoa tosta ikkunasta. Kuka ampuu seinän läpi koko ajan? Täytyy mennä. Sori. Osuit toisen vihollisen läpi sinne. Olli... Mä tykkään siitä, että Olli luulee, että noin naatit tekee jotain. Ei se sokaistu jos heitä. Meijät ne sokaisee tosi tehokkaasti, mutta ei se jurpa. Niin, niin. Mä pääsen ainakin siellä tulla suoraan, niin oli lapa pystyssä. Ei siinä ollut vihalta. Olihan. Missä kaikki muut? Kuolla. Ajaa. No vittu, sain tähänkään jännää tästä. Näinkin jännää. Päästiin melkein helipappelille asti. Vittu, se oli kyllä persistä, kun sä saatiin ihan toiselle puolelle kenttää. Siinä mielessä vähän paskaa, että niinku X on aina viimeinen saitti. Extraction. Ei vittu. Mä lähden kyllä vittuun täällä. Voi saakka. Joo, te saatte sanoa heti onneksi. Mikäs se oli? Jaa. SKS. Jaa, kukri pylly. Yli kukri. Ei se ollu se ongelma. No kyllä se jossain vaiheessa olisi ollut. Voi jummi jammi. Sitten tulee porukkaa. Ai pampu tulee. Hyvä. Pampu tulee. Sieltä tulee aika paljonkin. Generaattori. Vapaa. Ihan vapaa. Homena! Tää oli tää. Vää joka toinen kaksettaan masinkan. Ei ihan. Yhtä iso se on ainakin. Yhtä iso se on, sen takia mä katoinkin, että se oli. Vittu mosse. Tuli ihan kuupe, että sä voit ottaa sen. Mä en tiedä, saat sen mun valikkoa ottaa. Mä saan, koska jos se ota sen, se on pien diilei. Ennen kuin mä vien pois. Uusiko! On no meininki, aijaa, terve. Siellä oli joku no meininki. Me saadaan tää sahti. Kun se pelossa ulos, niin se on toinen asia. Ei! Ai vittu. Onks tää nyt se viimeinen? Oh. Kyllä. Mahtavaa. Täällä on pikkusen epämiellyttävät meiningit. Kolme äijää mun morissa. Hyvä meiningi. Jumala. Vittu, se on kiinni. Se yritti ampua sinua, sä horholuoti osu minuun. Horholuoti. Ei sori, mä ammunko mä omaa ees. Kohta rupee ampuun sunkkari. Parempi ois. Se on se minuutin kohtaa muuten pitäväksi. Kuoltu. Mitä täällä tapahtuu? Sitä ei moni tii. Okay, noniin, nyt se rupee ruttelee. Ai. Ouch. I didn't make it. Mä oon kaks hengessä.
paljon se lahkaa porukkaa. Ihan niin paljon kuin se haluaa mun mielestä antaa palavaa. Right. 28 sä käyt. Tää suki mässytä niitä. Oli kukkari sisään. Ai se. Kolme sekkaa. Mä saan puhua sen läpi. Käs! Kato paljon niitä! Ais! Yes! Vittu mikä määrä niitä on siinä ulla. Prrrt. Se on järjää.